Tässä on Little Spetsopin kaupunki. Petsilä. Ketään ei varmaankaan kiinnosta. Tämä on nyt tämmönen alkujuttu. No niin, kulta. Sinun pitäisi lähteä päiväkotiin. Minä vien sinut. Ne muut kanssa tekin lähdette päiväkotiin. Mutta kun. Kyllä nyt lähdette. Sinä kanssa. Niin. Lähdetään. Joo, äiti, oota! Nelut pitää ottaa mukaan. No, eikä tarvitse, nyt lähdetään. Päivää, toisin lapseni tänne. Selvä. Eli, voisitko vahtia heitä? Tai siis, niin. Tämä on päiväkoti. Eli onhan tämä. Hyvä tuusia kaikki joten. Joo. Selvä. Oho, anteeksi. Heippa! No niin, nyt saatte alkaa leikkiä tai jotakin. Tai niin. Mä en halua mennä tonne. Ei tää. Voi vaikuttaa kivalta. Joo. Hiekkalaatikot on vauvoja varten. Ei kyllä ole. Mutta mitä me sitten tehdään? Niin just. Voitte odottaa itsellenä. Tai teille niinku vaikka kavereita. Selvä. Niin, teidän varmaan pitäisi lähteä tarvitaan. Ei me jakseta nyt. On aivan pakko lähteä tarhaan. Selvää. Lähdetään sitten, kun kaikki lapset ovat paikalla. Mä lähden nyt katsoa, että olisiko täällä muita kavereita. Ouch! Tosi nätiltä. Kiitos kai. Tuuks leikkiin? No en mä kyllä tiedä. Mä vähän sen pelottaa. Eikä nyt olla ujo tunne. Ja heistä. Ja tässä videon lopussa mä haluan kertoa teille kaikille, että tykätkää videosta, tilatkaa tää kanava ja oikeesti hankkikaa kavereita. Ups, eikö sun sattunut, Iira? Ei sattunut. Kannattaa hankkia kavereita, vaikka olisi tosi ujo. Ja kaverit on parasta. Eli kannattaa oikeesti hankkia kavereita, mutta eiköhän tää video ollut tässä. Moi moi!